katsotaan mikään irti. Kala on uinut ja käynyt. Aivan eloisa. Ai ai. Ainakin vähän aikaa ruskaa. Oho, turhaa me näitä. Oho, palojahan tulee paljon. Onhan tää nyt taas otkaan. Tää on kyllä hirveen haprakaa oleva verta. Tääkö? Helposti lähtee kahan irti. Millä? Ja venäläiset oli Niemelän liiteri jo uuden tuonne. Siellä roikkuu orressa. Tämähän on ihan mustu. Mikäs täällä? No, nyt tuli se matikko. Voi voi. Nyt on tää ihan kalat. Nyt mä katsomaan lähetän. Ota ihan iheen. Hei! Ahovi mun kärme. Mitähän se tuolla kotissa? Oh, jos mikä luiru. Jää nää maho Faabin kohta. Jos mikä luiru häntä tuo. No koska nää on näin isoja. Koska kun nää mennään seuraavalla, niin tästä sit tulla toinen juma. Nyt se loppuu. Tässä on noin ruma. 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 Tässä on noin ruma.